Vaikka kaikki mä oon niin poikkina nyt. Koska te katsotte, mä oon niin poikkina. Katso, mä oon kunnossa. Äiti, huolis mulla alkaa. Joo, mä oon nyt poikkina. Äiti. Ota viinipäät. Koska rakastan pääkillä. Vai ootko sä juonut tommosen juomajukuretin milloin? 2. Koska varmasti mun tarvii mennä kotiin. Ei, se oli vaan käsipussu. Josta vaan. Ja mä oon, mitä mä tehdään? Miksi mä tekee noin? Nyt. Älä. Jopa tää video nyt. Siinä vai tuolla? Täällä. Heti koska mä otan uuden videon. Hyvä. Tää on hyvä ruoka. Mä rakastan tästä ruokasta. Onko hyvä? Mä rakastan täällä. Pistän. Minä haluan aina mennä kotiin. Kotiin. Minä mennä aina. Minä mennä aina. Minä mennä kotiin. Jäätelöllä ja sämpylällä se poika elää täällä. Sai se kyllä 2 jogurttia ja mitä muuta sä on, niin vedit tässä kokoinen puoli. Minä haluan aina. Minä aina haluan juoda. Otta! Niin mä haluan napusta aina kotiin tätä. Ja saan pistää tuosta noin. Te näette tuonnokin tuossa. Älkää painako siitä. Tätä on koko video. Te haluatte poistaa vai ei te haluatte poistaa?